sieltä ei Niemi enää päässyt pois sillasta kuin pillin kautta, ja näin tuli selkätappio on the match -voittaja, winner Abdullah Chabakov, Kazakstan. Seematolla jatketaan 85 kiloisia ottelusta 54. Match category 85 kilograms, match number 154. Juha Pajunen, Suomi, Finland. Badri Antarche, Georgia, Georgia. Aamatolla päättyi myös kamppailu. Matt A, winner. Attila Chavo, Romania, Romania. Aamatolle sitten seuraavaksi ottelu numero 109 ja sarja on 85 kiloa. On the mat A, category 85 kilos, match number 109. Ale Sasykin, Venäjä, Rasia, Pakyn, Begaliev, Kazakstan. Siitä Georgian Antakselle ja näin. 2-1. Georgian mies johtaa. Puoli minuuttia kuitenkin vasta painaa. Sieltä löytyikin jo sinitrikoista Kazakstanin miestä siellä on. Ei hätää, sieltä löytyy. Seematolla georgialainen lisää johtoaan Pajusta vastaan. Nyt tilanne on 4-1. Siitä pisteitä georgialaiselle 4 pistettä näyttää. Mattotuomari taitaa mennä läpi. 8-1 ovat pisteet Antarchelle. Vielä tarvitsisi 1 pisteen ylivoimaisen pistevoiton. Raja kreikkalais-suomalaisessa painissa on 8 pistettä. Kaikki eri lukemaan lattutuomari siniselle 4 pistettä, arvostelutuomari punaiselle 2 pistettä ja ylituomari täältä siniselle 2 pistettä. Joten 3 eri pistettä siinä tarjottiin äskeisestä tilanteesta tuolla seematolla. Katsotaan mikä menee läpi Pajusen ottelussa. Jos georgialainen saa tuosta pisteitä, niin silloin ottelu on ohi. Matto A, ottelu on päättynyt. On the mat A, winner. Aleksa Synkin, Venäjä, Rasia. 76 kiloisia seuraavaksi. A, matolle ottelu 110. On the mat A, category 76 kilos, match number 110. George Padunaru, Romania, Romania. Brad Prosius, Yhdysvallat, USA. Siellä nyt neuvotellaan sitten tuosta äskeisestä tilanteesta. Tosiaan 3 tuomaria ja 3 eri tuomiota siellä saatiin aikaan. Ylituomari oli tuossa edelleen näin hänen käsimerkeistään. Hän oli edelleen sitä mieltä, arvostelutuomari, joka kävelee tuonne katsomaan puolelle, että Pajusta olisi pitänyt hyvittää 2 pisteellä. Se ei kuitenkaan mennyt läpi. 2 pistettä tuli georgialaiselle, joten 10-1 ovat lukemat. Matsi, voittaja, winner, Abdullah Chapakko, anteeksi. Oh!
Padri Antace Georgia Georgia. 76 kiloisia jatketaan sitten C-matolla. Ottelu 155. Match in category 76 kilos. Match number 155. Stein Bekkelund, Norja, Norway, Anatoli Soroka, Ukraina, Ukraine. B-matolla päättyy ottelu. Matt B. winner, Bruce Moe, Yhdysvallat, USA. Keskimatolle sitten 130 kiloisia ottelusta.